Morjens, huomenta, lauantai, päiväkänni tai aamukänni. Tässä on teen. No vitsi, se on jopa kaks. Mä en muista, mä heräsin tuossa 10 aikaa, niin onkin pärähtää tällaiseen hyvään käntiin. Tilasin tuossa Virosta lisää viinaa. Vaikka en ole entisiäkään vielä tullut hakemaan. Tai vanha satsi on tulossa, se on. Tulee maanantaina. Mulla on pari pulloa tuossa. Pari tällaista leijonapulloa. Onks nyt ois muuten tovereja jo tänään ei ottanut. No, musta tuntuu, että näette. Tän ruokailun jälkeen niin voi mennä hyvillä mielilläni. Pätäsee muutaman tunnin päivä unet. Kylmähän täällä talossa on vielä kylmässä helvetissä, mutta mitä se nyt ottais pari perunaa? Katsotaan, nälkä on, mutta ei tässä kyllä auttaisi liikaakaan syödä. Onko tossa? Vittu, kun olis pariselle pienempää perunaa. Ja mä lahdan tuon yhden jättiläisen. Tai tämmöinen jättiläinen, joo. Ei. On tää tyllistä, tulee hirveä satsi. Tulee ihan ähkuolo sitten, niin. No, tossa vähän aikaa pelailee, joo vielä. Pari. Siinä viinaa, niin sitä mulle ihan valmis sen jälkeen sänkyyn pitkäkseen päiväunet. Siis mun puulassa on. Kiitos. Levy on nyt aika pienen niin kuin pitää ollakin. Sitten kanan kuikeli. Suolaa. Ja oikein mausta. Jotain vittu ihan täysin rasvanut sisäville paisteja. Perkelee siis tuota noin voimakkaasti pippurimaustettua, mutta kyllä menee. Paitsi että mulla rupeaa 100 kieltä polttaa. Se on hirveä tota noin. No, au! Hirveä. Tota noin. Vahvasti maustettua. Ei kyllä välttämättä enää tarvitsisi näitä savusuikaleita, mutta eiku sinne vaan sekaan, että melkeille syödään, että tuu maha täysin. Tää maha ratkee. Kansi päällä. Ihan saa muistaa tos pienen lämmölle. Nonni, ai tää taisi kuvata jonnekin muualle ehkä. No morjens.